Oo. Morjesta hyvä kaikki, se on Urkki. Taas pelataan mun kaverin kanssa. Mut joo, tällä kertaa ei pelatakaan yksi chesti-haastetta, vaan nyt pelataan Prompt Hunttia. Onko se prop tyyppi? Joo, sä oot mennyt piiloon. Mut nyt pelataan tätä, että nauttikaa tästäkin videosta ja nauttikaa. En mä niinku oikein hirveästi muuta. Lahja. Mut sitten nähdään ensi tämän videon lopussa tarkemmin. Mä löysin just aivan järkyttävän hyvän. Missä sä oot? Mä oon täällä joulukuusessa. Joulukuussa? Lahjana. Ja mä oon lahja. Tää voi olla kyllä aika Mulla on hyvä. ihan mulla ei edes vielä oo piilaa. Niin, mutta et siellä. Joku kuppi tuli tähän mun viereen. Se meni mun ohi. Se on tossa. Ei! Miten ne näki mut? No, sä painoiko sä silleen, että sä meet kyyhtyy sitä nappia? Ne tulee tähän samaan huoneeseen kuin mä. Mä seuraan sun. Juokse. Missä? Ei sulla voi tuolta löytää. No voi aika helpostikin, mutta... Tonne vaan auton alle. Pääsitkö muuten auton alle? Mikä ei oo niin pieni. Mun pitää ottaa. Ja sen taakse. Mitä? Toi näetkö tän saman kuin mä? Mä menen haastamaan näitä. Mitä? Taavi, kato! Ei voinut jahtaa 2 tyyppiä. Taavi, kato. Mä sain seuraavalla kerralla, jos mä en oo etsiä, niin perfekti idea. Mä muutun pieneksi ukkeliksi. Ja sitten alan tanssia Onks mä niinku ainut? En oo. Mitä?
Okei. Tää näki mut. Taavi, me voitetaan tää roundi legit. So... Miten? Juokse! Oh! Mitä? Taavi, kato näiden piiloa. Kato tän yhden piiloa. Siis niinku... This is Toi lumi! Jes, me voitetaan tää ehkä. Tää toinen on täällä! Tää on lumilaatta. No niin, mä seuraankin semmoista. Se vaan hyppii. Tehoton. Yksi vielä. Mut... Ihan lava. Mistä tän voi saada tällaisen pienen lumipallura? Laittakaa kommentteihin, mä haluan tietää. Kun jouluna tätä tulee luultavasti pelautua vähän useamminkin. Mm. Noniin. Älä ole etsiä, älä ole etsiä, älä Mitä kun ole mulle etsiä. Voi vitsi. Mä oon nettiä. Me ollaan nettiä, Taavi. Taavi ei kannata käyttää ammaa. Noniin. Vaikka ei se vaikuta hirveästi, mutta... Urho. Jää. Jää. Ota. 200 ohi. Toinen 200 hedu. Ohi. Sitten snipulla suora hedu ja jää. Ohi. Let's go. Mä katoin, että toinen. Taavi, tiiäksä mikä olisi ihan sika hyvä piila? Tuolla kaiteen ylhäällä. Et ajaa. Let's find this. Missähän ne voi olla? Miten näin? Mä löysin yhden. Nice. Se Taavi oli niinku tässä näin. Se... Taavi, kato se alakerta. Toi on yksi meidän tiimiläinen. Me saatiin useasti. Mä sain heti. Oh! Mä tuurilla vaan ammuin ja mä sain... Missähän ne on? Miten toi ei ollut yksi? Ura, tuu kattoo, miten tää ei oo yksi? Mä tapoin yhden justiin.
Tuu kattoo mikä tää. Miten tää jo? Oota, mikä? Tämä. Missä sä oot? Tässä. Mä oon täällä alhaalla. Tuu tänne. Tuu tänne. Kas, tänne. Miten tää ei ollut yksi? Tää. Niin ei se ookaan. Kannattaa katsoa telkkarin taakse. Is not. Entä? Toi on ehkä vähän. Miten mä en oo löytänyt yhtäkään? Mä oon löytänyt 3. Mä en oo löytänyt yhtäkään. Nää on niinku jotain niin OP:ää. 2 kumiankkaa, ehkä vähän. Isprittissus. Oli oikein. Oikein runsat. Let's go. Tää on enää 2 säiliä. Ne on varmaan tuolla jossain ulkona. Niin. Me Voitattiinks me? voitettiin. Let's go. No tälle videollehan käy sitten nyt. Ja hei, mä sanon nytkin jo morot niinku tälle videolle, kun mä en jaksa kiinnittää sen videon sammuttamiseen tässä samalla kun mä pelaan. Niin joo. Mä en nyt kiinnitä huomiota sitten hirveästi nyt niinku siihen, että mä sanon nyt jo morot. Siis, voinko mä olla Kaide? Voit. Se toimi. On niin nopea. Joku on puu! Ei oo. Onko muka? On. Joku on puu. Mä oon kyllä. Mä oon kyllä. Ei mua. Ei mua täältä voi löytää. Eikö se ihan sun vielä? Eikö se ihan mun vielä? Juokse. Run. Uro juokse. Pääsiks karkuun? Ei kun mä menin samaan huoneeseen sillä tekniikalla takaisin, niin se ei huomannut. Onko se toi kuppi tossa? Ei, mä oon vessapaperirulla. Miten sä voit? Pystytkö sä vaihtamaan? Kyllä se, sun pitää painaa L2 ja... Miten toi ei nähnyt just että mä hyppäsin tosta? Ei niillä oo mitään mahitsi, että ne näkis mua. Mäkin on 6. 6. Mun edessä on tällä hetkellä yksi tyyppi. Se ignoras mut. Ei mua voi nähdä. Ellei sitä joku vedä sille. Mä oon niinku tän vedenkeittimen takana. Mä tuun 6 katsomaan. Mä oon Oota. vedenkeittimen. Mä oon täällä keittiössä vedenkeittimen takana. Tuo tältä videolta saat sitten katsoa, kun lähetetään yksi tyyppi on mennyt pari kertaa. Juu, taas tossa toi yksi menee. Ole.
Pitäisikö viheltää? Taavi. No. Ei, mutta... Mä oon niinku Taavi, tuu tänne ulos grillille. En mä pysty. Tuossa on 2 äijää. Montako siis... Mä oon niinku vieltänyt niin monta kertaa. Ai vitsi mun kurkku. Ai vitsi mun kurkku. Ei se ehkä pitänyt huutaa. On okei. Kato missä mä oon. Mitä? No siis... Oisippa nähdä kuinka sokeita ne mun luona on. No, ampunut vaan tohon muroihin. Ei ne oo sus. Mä kuolin jo, mutta... Siis mä painoin vahingosta L2, niin... Miten jos mistä tulee vaan tommonen toinen muropaketti? Ei. Taavi, lähde juoksentelemaan, mä haluan nähdä se. Niin Taavi, älä mene sinne ulos. Niin mä näytän missä mä olin. Meet sieltä grillin taakse. Siitä... Ei sen toisen ison grillin, niin mä olin tossa vaan seisoi. Kuusena. Missä grilli? Tässä, jossain. Mutta ei noin lähellä. Äijä jää kiinni. Uffa. Tos mä kuolin sitten. I gotcha. Sinne se meni. Ei oo yhtään sussia, että on tämmönen kuppi vaan tässä. Joo. Mä siihen hyppimään siihen ikkunalle. Mä hyppään lisää niin kauan, että ne huomaa, että lähden vetää. Joo. Ne näki. Ei. Vielä minuutti pitäis. Käy juoksentelees vaan tän kivempää. Mä ensi kerralla muutun lumeksi. Ois kyllä. Otat. Ai että. Anteeksi. Onks mä tän alla? Mitä? Anteeksi. Mikä onks mä just... Näkeeks mä edes? Näkee. Mä tän. Pan alueella. Tämähän oli hieno. Toivottavasti ei jouduta olla etsijöitä. Ota. Mä en oo etsiä. Älä ole etsiä. Mä en oo ainakaan etsiä, ootko sä? Mä oon. Okei. Mä oon 2 superherroskinin etsiä. Mä tiedän. Eli... Mä etin Urhon eka.
No niin, mä tiedän jo minne Urho on. No, Eksittiin. onko sä yksin etteä? Heti Ta- täällä. Taavi, mä oon Onks sä- sitten skin... Ei. Taavi, mä oon sitten 6. Katsotaan sussit 6. Mikä 6 on sus? Oma on. Tää ei oo kukaan. Mä vaihoin sitä justiin sisällä. Ja sä oot sisällä. Sus. No, käytännössä. Tää on niin... Miten? Tää on ihan sika vaikea. Uudet. Mä sain taas tän pissin. Kaikki saa aina samat uudestaan aseet. Anna vinkki, Urho. No mä vielä. En mä... Mä siirryin Eikö takas on- ulos. Vitsi kun tohon pääsis. Tää on kiva ma. Nehän on vaan se oot sinä ja sitten joku muu. Missähän tää on? Urho, arvaa mikä olisi ehkä vähän liian OP:ta. No, Muuttuu yhdeksi piiloutujaksi. Oi mummi. On tullut jo 12. Joo. Joo. se menee aivan väärään suuntaan. Ei. Kuumenee, Ei. kylmenee, kylmenee, Kauppakeskuksessa. kylmenee, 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 kuumenee, kylmenee, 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 kuumenee, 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 kuumaa, alkaa vähän polttella, kuumaa vieläkin, kylmenee, kuumenee, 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 polttaa, polttaa. What? Kylmenee, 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 kylmenee taas, kuumenee, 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 polttaa ihan täysillä. Mä vaan katon, kun te sekoilette siinä. Kuumenee, polttaa tässä. No silleen niinku polttaa. Ei oo vielä tosi kuumaa. Mitä? Ei. Ah
Juu, ei. Ai vitsi, mun kylmenee. Mä oon tässä terassilla niinku. What? Uskottaa jäällä. Teras. Äijällä äsken tuli kuumalla. Tuli aika kova. Ei. Kylmenee, tuli kuumaa. Mitä? Ja sä oot? Miten se meni? Minne äijä vaan lähti? Sä oot niin pieni. Annapa taas vinkkejä. No, jos sä oot alhaalla, niin sä oot hävinnyt tän jo. Nyt mä oon ylhäällä. Joo. Ei! Mä näet sitten videota, kuinka hyvässä piilos mä olin. Kuvaatko nytkin? Mitä? Kuvaatko nytkin? Joo, mä kuvaan tätä. Onks mä taas settiä? Onks mä taas? Mä oon varmaan temanettiä. Ei! Nyt mä tiedän jo mikä nää on. Ei kannata mennä samaan piiloon kuin mä. Se oikeesti oli aika kämänen. Te ette vaan tajunnut sitä. Mä en tiedä minne mä menen. Kiitos, mä taas. Sä et tuu ikinä löytää. No, toivottavasti sitten en tuu. Ei tää oo. Oh. No tulee muuten vähän kiirestä. Tää vielä säkin mulle vinkkejä sitten kun mä etin sen. Joo. Tää on muuten ihan hyvä. Hei kerro, onko se terassilla ulkona alakerras vai yläkerras? Mä oon varastossa. Eikö niin, sekin on sellainen. Sä et oo ikinä tajutta. Voitais luuksua sussu. Iso sä oot. Missä sä oot? Lämpenee. Kylmenee. Lämpenee. Polttaa. Tuli kuuma. Ei! Tää oli aika niinku... Taavi, kerro näiden tyyppäin piilopaikkoja mulle. Mä voin kertoa missä tää Risk Robot on. Se on täällä ammeessa. Se lähti sieltä. Eikö se on vielä siellä kylppärin ammeessa? Se lähtee sieltä. Se on vieläkin siellä. Joo, se on se! Se on se! Se on se! Seuraa. Se on ihan sikalovi. Se on 26 hela. Se meni takas sisälle. No, Taavi, kerro jonkun toiseen piilopaikkaan. Tai missä se nyt on? Se on näiden sohvien välissä. Sä oot ihan sika lähellä. Se on lattia. Ei siinä. Vähän oikealle. Oikein. Siitä alas. Sä oot ihan sika lähellä.